Arvaa mitä, Mikkis? Tänään on ystävänpäivä ja mulla on sulle tästä tämmönen lahja. Siinä on sulle ikioma porkkana, mitä sä oot varmasti porkkana aina halunnut. Nannam! Porkkana, mutta tiedätkö mitä? No? Mulla on sulle yhdenskin lahja. 2 porkkanaa! Tiedätkö sä mitä? Tiedätkö mitä muuta mulla sulle on? No? Oh. Sä oot aina pitänyt tästä. Joo, eikä tänään on ystävänpäivä, meillä tehdään jotakin spesiaalia. Ja tässä jaksossa on tosiaan semmoinen, että me kuvataan tätä 30 minuuttia. Me tehdään semmoinen spesiaali jakso, me tehdään vähän pitempi, koska nyt kun on ystävänpäivä. Ja tosiaan tästä ei välttämättä... Mulle Kimi! Tosiaan mulla on tämmösiä jänniä kismet-karkkeja. Tiedätkö mitä? No. Koko yleisö kiinnostaa niin pitusti, että sulla on niitä kismet-karkkeja. Kertoo ehdottomasti lisää niitä koostumuksesta, mausta ja siitä, kuinka sä voisit työntää niitä joka rööriin. Jaha. Ja mä ajattelin, että me tässä jaksossa muun muassa tehtiin sitä meidän farmi loppuun. Ja... Sun farmis loppuu. No. Vaikka niin. Ja sit me saatais noi eläimet tuolta pois ja me saatais laitettua talon loppuun. Elikkä tässä tulee vähän niinku semmonen remonttijakso. Jos te ette jaksa kuunnella meidän päälpötyksiä tai katsoa, kun me remontoidaan meidän hienoa taloa, niin sit ei kannata katsoa tätä jaksoa, koska Mikkis on gay ja Karvo ei, eiks niin? Mitä mä oon sanoa aina? Mä oon ole vaan terkkuja. Mies oot. Elikkä, let's do it. Tehdään tähän Mikkissä tämän trappia. Tiks tulee tohon? Ei, älä tee sitä! Se on ystäväpäivän räppi. Se on niin iloinen räppi, ei mitään rajaa. Räppi. Saat Mikkis täyttä rautaa! Tiedätkö mitä? Mulla on yksi täys rauta mun kädessä. Haluatko sä vähän, että mä käyn vedessä? Mulla on työpöytä. Siinä voi työstää asioita. Työpöydällä on asioita. Asioita. Tiedätkö mitä? No. Mä oon kova räppäri, mulla on Suomen paras läppäri. Sä oot kyllä parempi tässä kuin mä. Mä kävin kerras nägärille, ja sit mulla tuli bägärille. Ja sä ilmeisesti jäit mun rappiin. Joo, sä jäit mun rappiin. Oli kyllä paha. Onks sun nyt rottafest? Mä menet kyllä äitille itkemään. Äite! Mä tarvitsen hei 2 rautaa, onks sulla 2 rautaa? Ei, mulla on yksi rauta, mä itekin tarvitsen. Eiku hei, mä otan sun... Siis... Mun pitäis hakata tota noita... Puuta. Joo, mä pöllin sun kirveä sit, eihän haittaa. Kirves! Oliks siellä yksi jos kirve? Löyvän teijät, niin kaksoispiste DDD. Vaikee. Tää, kun ollaan toisessa maailmassa. Ja toisissa ulottu buuksissa. Sissa. Mä syön tänään koivua. Koivua. Se on Kimi lempi koivu. Vähän niin kuin kusi poimu. Ja vähän niin kuin kova roihu. Vähän niin kuin roihu. Tämä me rimmaillaan. Ja samalla meidän perskarvat rimmataan. Kukahan oikeesti kattoo tätä? Alkaa enää tässä vaiheessa. Sillä ainakin on helvetin hauskaa, tai sitten vaan facepalmaa siellä. Sillä mä veikkaan, että jos katsotaan tästä 10 sekuntia eteenpäin, niin on facepalmaa, ja sitten on painanut sitä X-nappia. Se on aika nopeasti. Ja jos saatais tälle videolle... Eikö oikeesti, jos saatais tällä vielä 20 ystävänpäivän likeä, niin mä olisin erittäin tyytyväinen ja mä voisin sitten nauraa sille. Jaa! XD Serkku sanoo, että lähetä TPA-kutsu, niin sanon, että joo, kato kun ne hyväksyy sen. Mitä? Sano sille, että me kuvataan... Terkulle. Terse. Sil on iso. Perse. Toi oli kyllä kova. Ei to oo
tolla. Toi oli kyllä hyvä. Ei tol oo tol. Tol. Lol. Tää on kyllä... Nyt jakson niinku... nimeksi tulee kuivimmat riimit. Vähän niinkun... Nimittäin me ollaan Suomi... Me kuulutaan siihen ryhmään nimeltä Suomen kovimmat räppitiimit. Oo. Oh. Ketään kiinnostaa. Ei ketään kiinnosta. Eikä. Voihan muna. Oikeesti tästä on niinku varmaan puolet näistä kaikista videoista, siitä puheenaista, mitä me ollaan keksitty, on vaan siitä, koska kukaan ei oikeesti edes katso, mukamas kattois näitä. Ja sitten on vähän kiminen, että tällä on 300 näyttökertaa. Ei kyllä oo, mutta siis 100! 100! Ja sen yli! Mikä se oli? Onko se joku Buzz Lightyear vai mikä se oli? Buzz Lightyear. Tulen rauhassa. Nimeni rauha. Rauha räppääjä. Minä räppään ja sun housuihin käppään. Sitten hän läppään. Oh, sun kousuihin käppään ja sen jälkeen vähän fäppään. Oh. Ja sitten läppään. Oikeesti materiaali menee vähän... No ainakin tää on ystävällistä. No sinänsä joo. Nyt ei ainakaan puhuta äästä. Vaan hyvästä säästä. Siis ai että. Ai että sun housuus tuli vettä. Ai että lumi on vettä. Toi oli kyllä. Kawaiikan. Nyt on kyllä. Se on Laustan Chan. Oi joo. Oh. Mepukän. Joo. On housuissas. Ei nyt oikeesti keksitään jotain. Järkevääkin. Mitä järkevää? Ruvetaan kertomaan runoja. Minä tykkään erityisesti Eino Leinon runoista. Ne on hyvin mielenkiintoisia. Mä suojelen teitä. Minä suojelen sinua Einolta, joka... Sinua tahtoi lyödä, häntä tahtoi syödä, moni meitäkin myös lyödä. Hei, ole mikki sata hesasta, vähän ehkä voisin pesasta. Mä olen maailman kovin mies, nimeltä kenties... Jaa, jou, mikä on Mikko? Jou. Jou vaan. Jou vaan. Ah! Mikä se oli? Se on eurojuusto. Ohohohoho. Saarioisten. Pirkka. Pirkka. Ei, me tarvitaan lasia ihan mukavasti. Joo, totta. Ota, jos ihmet... Ihmette. Tässä on vaikea kirjoittaa, kun mulla on tää mikki tässä. Ihmettelette, ettei puhuta chatissa. Kuvataan video Snäs. Medic. Snäs. Tarvitaan siis lasukkaa. Vähän tohon. Koska Kimi kusu lasia lasukaksi. Kusasiko sä osusaa? Oo. Pitäisikö mun ruveta käyttää taas tätä nyt niinku ihan kaikkein iloksi, niin viroks tätä Minecraftia? Mukul... Mikä se oli? Mukulkivistä. Munakivi ja ellujäämisvarustus. Mä kyllä vaihdan. Language. Niin se tein oli... tulee myykkii porkkanoit. Niin teis tulee myyntii porkkanoit. Kiva. Siis nyt on... Noniin. Ei, mikä kieli tää nyt on? Zombi. No nyt tuli kyllä valittu vahingossa Venezuelan Espanja. No Espanja on vähän niinku Viro. Kukaan ei ymmärrä mitään, mutta silti ne puhuu. Noniin. Nyt mulla on... Saeded. Välimuse kohmadamine. Eli kaadataas. Kuusepuu tyvi. Mikä se on? Se on kuusipuu tämmönen
Kuusepuu. Kuusepuu, niin. Tammepuutyvi. Ah, mulla onkin. Mistä mä sain näitä tammepuutyvejä? Ah, mä tiedän. Mä hakataan lasia. Hashtag Minecraft. Hakataan lasia. Ei, Kimi. Sä melkein sait tähän semmosen funktionalistisen luukin, mut sit sä kusit sen. Hii. Sä oot ihan vitun paska. Kimi, sä joudut tekemään tän sun minkä? Tota, juttus uudestaan. Minkä? Tota tää... Sä oot käyttänyt väärää materiaalia. Hmm? Sun ei pitäis käyttää tossa noin tota... tommosia lankkuja, vaan sun pitäis käyttää tässä näin noita tukkeja niinku tässä alhaalla samalla lailla. Niin tonne ylöskin. Eikä miten, ne on tossa noin. Laita itse. No, kunhan mä saan niitä tammipuita ja mä haluaisin... Voinko mä tehdä yhden tota Timontti-aksen? Haittaako se hirveästi? No, kyllä se vähän haittaa, kun me haluttaisiin Enchant Tablekin joskus. No, me käydään kuitenkin sitä ennen vielä todennäköisesti tuolla alhaalla. Haluaisiko meidän lähteä joku kerta seikkailemaan? Niin kuin ystävänpäiväseikkailuja. Mä teen nyt sen hemmetin Timontti-aksen. Se on... meinaan, kun me voitaisiin käydä hakemaan hiekkaa jostain. Sä voisit käydä. Mä voin tulla... Mä teen sen... Se on tässä aavikko, se olisi ihan nais. Me saatais mainittua hiekkaa. Mä teen sen timanttihaskan, et käykö? Älä mieluusti. No, sitä... no. No, tee sitten, jos se sulle niin tärkeää. Okei, okay, mä otan kullankangin. Mikä? Kullan, se on tämmönen kulta-ingotti. Mä teen kulta tämmösen. Ne menee niin, no niin tosi näin. No, tää servu lakaa. Isä olis lakais sulle suoltakin. Niin päästä kuin tää. Omena. Nyt vittu. Omenoita. Onko se mun netti vai onko se tosissaan tää? Se taitaa olla serveri, koska... Hashtag pelikaartos lagaa. Entäs on se? Noni, nyt sillä meni netti. Omena. Hän mitä? Et sä muista. Me ei oo katto! Ei! Ei! Et sä muista? Ei. Se oli siellä kukkuluurun jaksossa se tota, jälkimmäinen mun huutokohtaus. Et sä sit, sen, sitä jos muista? Ei. Kun creeperi tuli sinne katolle ja sit mulla kusi mun netti. No, siksi mitä? Mä tuun kohta. Palaamme ruutuun kohta. Nonni, comeback taas ja... Tosiaan toi yks vippilen speed 10 ja se veti serveri alas. Kimi, me ollaan hankittu laatuserveri. Siis totta kai. Siis laatua vai lehtistä? Oh, tiiäks mitä? On. Tossa lagissa tapahtui just duplikeittaus bugi. Mitä mulla oli kädessä 8 kultaorea, elikä siis kullankang. Ja mä olin laittamassa sitä tonne chestiin. Ja tota, sitten se meni, jäi sinne chestiin, kun mä tulin takas, se jäi mulle käteen ja mun chest sinne chestiin. Nyt meillä on 16 kultaa. Hieno, nyt meillä ainakin on varaa tehdä yksi kultakirves, koska miksei. Kun me jatkikirjoitikin GM-yksiä. Mut kai me saadaan nyt hyväksi käyttää Minecraftin bugeja. Totta kai. Sehän on... Osaa elämää. Sit siihen tulee kun jonne 9 V. Se on saa mun koko elämä! Seljakot. Se on ilmeisesti noi tavarat. Kultkirves. Nyt mulla on kultkirves. Ja tammelaud. Sekä raudmök. Pelikaitos.net. Kivimök. Mök. Kivikirka. Kivivirka. Organ. Mutta, joo. Lähetäänkö mä sinne seikkailulle? Jos me lähetään, niin mulla muuten katos porkkana tässä samalla.
Ajaa, sulla ne katos. Mä taas vaan, mulla vaan duplikoitu kaikki. No. Nyt mun 4 purkkaa. Lähetään seikkaile vähän. Ei. Ei saa, kyllä se pitää taas speed 10. Eli... Miksi tää lakaa? No, eikö se olisi parempi, jos me sit vaikka otettais ne oikat pois? No, me otetaan pois kohti. Me ei päästä edes kuvata jaksoa loppuun, kun jatketelee speed 10 vetää serveri alas. Niin... Webtropia tulee. Ah, teidän on siinä. Kini, et sä voi paljastaa meidän hienon sen nimeä nyt. Tää hassusta. Niinku meidän prosessori menee palveluista rikki. Pelaajasleikki komennoilla. Sama aikaan kuin Links on sillä lailla, ostakaa nettisevanlaisella, älkää vittu missään tapauksessa webtropiaa. Links on vaan mainonnut. Sitä mä en ylipäätänsä ymmärrä, minkä takia joku typerä ihminen niin ostaa nettisevanlaisia. Nyt mä haukun sitä yleisesti, mutta mä en yleisesti ymmärrä. Koska netysi paljon, että on vaan sairaan ylihinnoiteltuja. No ihmiset ei vaan tiedä. No se on totta. Miksi ihmiset ostaa Apple-tuotteita? No sen takia, kun sinne lukee Apple. Koska ne ei tiedä, niin no joo, on tää olla. Ja sit siellä on jotain pari Apple-kampanjaa sillai. Lopetan katsomisen tähän! Nyt tää... Hei, tehdäänkö Apple? Niinku... Kirjaimellisesti Apple tähän jonnekin. Apple logo. Ei, mä ajattelin tehdä munakivestä tommosen Borgand ja sit sen jälkeen mä teen niin, tamme. Mä arvoisin miettiä, mitä mun täytyy tehdä. Haetan tortseja ja tehdä semmonen tortsivana, mitä sitä seurataan, jos mennään takasi. Mennään, käydään ystäväpäivä seikkailulla. Mulla ei oikein mitään hyvää kamaa, millä mä voisin. No, okei, okay, lähetään vaan. Tästä ei sit tuu varmaan oikein mitään, mutta missä oot? Täällä. Otan vähän munakivistä. Tässä näin rauhassa nautiskelee munakivistä. Noin. 2 takkia tortsa ja kun let's go. Niin. Mikko on meidän taistelija. Mikko taistelija. Missä sä oot? Tässä näin. Siinä. Torts. Oho, tähän ei mene torts. No. Torts. Hän nyt vaan sanoo, että sulla on viroks. Ei se ei. Mikään torts oo. Torts. Oikeesti, hei, please, älä. Tehän tästä jotain mielenkiintoisempaa kuin sitä, että sä sanot koko ajan torts. Tää on niinku minuutin sillä lailla, torts. Sit siellä on joku 8-vuotias. Tää on sairaan jännää! Mä aina haluun kuulla, kun ihmiset hukee torts. Ei kun se, sit tästä tulee semmoista jumputusmusiikkaa, torts. Lampi. Nyt voisimme käydä lammella. Oo! Oh. Nepu-chan hankis just savututse käsitöö. Mä nyt kyllä oota. Kieli, missä on Viro? Se on se ihme, se on semmosella nimellä kuin Inglise. Se on jollain joku ihmeellinen ja siitä lukee vielä suluissa US. Mut se on oikeesti Viron kieli. Inglis. Ai toi vai? Niin, suluissa US. Inglise, suluissa US. Done. Enää nyt vaan sanot minun miekrässä. Se sen tekee, niin... Raudmök. Miekka on kyllä... Eihän tää oo. Kusetit minua. Mitä? Eikö se on nimellä Inglise? Siinä lukee valmis. Joo. Mut se on... Mut se näyttää ekana siltä. Oh, mä disconnectasin vahingossa. Oota, mietuu sinne nopeasti. Kimi onnistuu taas kerran. Onko sulla nyt? Lakuake. Ei, tää on done. Tää on englantia.
Saadet keel. Siellä on inglise iillä. I-N-E-L-I-S-E. No mutta mä sanoisin English, ei inglise. Olis heti sanomaan. Onks täällä oikeesti jotain helvetin anime-tyyppejä? Kawaii-chan, nepu-chan ja anime-poika! Inglise, US. Valmis. Väljäs. Mulla on Couchmerk kädessä. Teeman kirka. Teeman kirka. No niin. Ei muuta kuin ei kuin törvik käteen ja let's go. törvik. Törvik. Mikähän tää? Se on varmaan mukulakivistä. Ei jakku, se on hiiviskelijä. Onko se hiiviskelijä? Se oli joku hiipiä tyyppi. Se on vähän sama kuin suomen kielessä nykyään joku hiipiä. Nykyään creeper. Meri! Hei, täällä muuta kannattaisi ruveta mainaa täällä. On siinä. Toi... Hei, siinä on nyt sitä, mitä me haettiin. Hieksaa. Hiekkaa. Mitäkään se on? Se on... Se on leave. Leave. No, nyt liivataan. Muuten varmasti liivaa. Oo, tossa on näitä ruokoja, mä otan näitä. Tästä tulee eesti ystävä. Suhkuruug. Sukarikeini. Nyt on kyllä Raud Labidas. Mulla on Raud Labidas, elikkä rautalapio. Mulla on kivi labias. Labidas. Anteeksi. Et saa ikinä anteeksi. Mulla on jo oota ruokalo. Ketä? Sirel. Mulla on Sirel kädessä. Toi on vähän surullinen zombin elämä. Roiskunut liha. Hashtag roiskunut liha. Roiskunut. Sori, löin sitä vahingossa. Kato. Joo, mä tiedän kyllä. Mulla on sitä roiskunut liha. Meillä on roiskunutta lihaa. Ja porkkana on porkkanad. Hei, tuolla on Sarit. Eli saari. Hashtag saaria. Saarioinen. Eiköhän tätä ole nyt riittävästi. Mennään seikkaan, jos löydetään vielä jotain muuta täältä. Miks tää piti tehdä yöllä? Koska tortsee. Enderman. Mihin Enderman katos? Enderman. Okei. PvP äänet hashtag. Täällä on reikä. Hashtag reikä. Ei, se on reig. Hei, täällä on saaria. Saaret Minecraftissa on harvinaisia. Hei, niitty. Horse. Hei. Ja kommer. Mistä horse sit tykkää? En mä tiedä. Sä menet sinne. Pitäskö me merkitä jollain tavalla, että me mentiin tonne noin? Mun tortseja, mitä mä asettelen maahan. Niin, mutta et me tiedetään, että me tultiin niinku täältä näin. Joo, no tämä on semmoista. Mä laitan tämmösen hienon merkin, noin. Joo, ei tarvitse laulaa. Voihan muna, sanoisin, tässä vaiheessa. Nyt mä merkitsen tämmösen hienon tornin tähän, mikä on osoittaa. On hieno. Siis tää nyt osoittaa meidän suuntaa. Toivottavasti me jätetään tältäkin mielenkiintoisen mobei. Otetaan vähän sukarkaneen mukaan. Elikkä
Sukorkrok. Et ei tulla suo. Oh yeah. Soo. Tuo soo. Joo. Pupu! Älä tapasta. Hei, munia, eiku kanoja. Kotkot. Mä tapan nää. Joo, näitä kanoja ihan pirusti. Tapetaanko kaikki? Tapetaan kanan tappaja. Me saadaankin mukavasti ruokaa. Onko sulla kiveä mukana? Saako pupuista mitään? Niissä on nykyäänkään jotain. Ota mä vähän laitan musiikit tuolta noin. Mä tapan tän ison pupu. Suojelmaa kun mä laitan tuosta jotain. En mä sano se mitään muuta kuin expaa. On niitä vielä kaksi ne jolle, jos me tarvitaan joskus pupuja. Olisiko on täällä horsseja? Koska me ei ruveta sijoilla ratsastaa. Sikaratsurit. Aika sikamaista meininkiä. Koivumetsä! Muuten harvinainen löytö. Meidän vieressä on melkein koivunen metsä. Niin, mutta 100% koivunen metsä. Ei tuolla kuin vuori. Joo. Oikeesti. Onks toi kivivuori? En tiedä, mennään katsomaan. Hei, se on lumivuori. Se on snowbiomi. Ja tuolla oli... Kimi-häks. Suo. Joo, mä oon hirveä häks. Eri. Ai niin, muuten meidän kattais muuten merkitä meidän reitti. No merkitse sinä, mä menen sinne suuntaan jo. Tommoset vinotortsit tänne. Turtsit. Turts. Tää on vähän kuksia mukaan. Hei, nyt tehdään tämmönen niinku vaihe, joka kuulostaa vähän mielenkiintoiselta. Mä oon täällä Turts, ja sä oot mun päällä, okei? Joo, ei. Joo, kyllä, se on nyt rekordilla. Hei, tää on muuten aika mielenkiintoisia nää. Hyvin mielenkiintoisia. Ei, tämmönen on muuten hyvin mielenkiintoinen näköinen. Hei, bossut on bossuja. Mitä? Mulla on toore. Hei, tuo on niitty. Tuo on ne ja naattu. Niitty naattu. Ja siellä on... Hei, siellä on sieniä. Vaara Ligerdu, missä oot? Täällä sun... Torts. Tuo on sieni. Mega sieni. Tiedänkö tänne meidän kesämökki? Kesämökki. Suomalaisen perinteinen paras kaveri. Kesämökit. Täällä on muuten bossuja. Oi, kato tuolla noin, miten toi tuo on tommonen generaatio juttu. Missä? Tuolla ylhäällä. Toi generoituu tuolla erikoista. Toi. Jos menet tänne näin, tähän suuntaan. Enemmän niin. Joo, mä tiedostan bossuja täällä. Oi, vähäksi hieno. Tuokin on bossuja. Kato tää. Bossui. Kato tätä. Tänne kyllä oikeesti. Kimi, tuu näitten puitten päälle. Mä näen ton. Niin, eikö se on hieno? Tos kun toi menee tollain toi juttu. Nyt Mikko sanoo, muutetaan tänne. Ei, mä oon tehnyt niin hieno talon, että tehdään tänne näin se kesämökki. Tästä tulee mun kesämökki tästä hienosta. Mä teen tonne ylös sen. Mikko sanoo, tyttyrytyy. No ei vaskaan, mäkin tuun sinne, mutta mä tehdään tästä sienestä. Tästä jää semmonen huvimaja. Tiiäksä? Katso tälleen. Tästä tulee tämmönen mun pikku... Mä tein tähän tämmösen jo... Aika pitkään mä oon muuten kuvattu. Mä oon kuvattu 29 minuuttia. Aika hyvä. Jatketaan kuitenkin vielä. Joo, jatketaan hetken aikaa.
Ihan vaan teidän kaikkien kiusaksenne. Tästä tulee, tästä täytyy tehdä niinku remiksi, mun Mikko. Mikko nauraa. Mieti, kun kaikki sun lukiolaiset kattoo sitä. Kaikkia se, Mikko, sä oot kyllä mies, kun sä uskallat nauraa tolleen YouTubelle. Mä nauran koko YouTubelle. Moro YouTube! Mieti, jos teillä on kevätjulossa, niin joku näyttäisi ton sun naurijutu, niin mikä on sun reaktio? Ihan niinku suoraan. Mikä on sun reaktio silleen? No mä oisin vaan... Oikeesti? En mä tiiä. No... Entäs onko näyttäis kevätjulossa sun hienot Minecraft-videot? Oisko kaikki sellaiset kiviiii? On näh... Itse asiassa on näytetty jo. No, sitä ei oo näytetty, mutta vielä. Tätä ei oo näytetty missään, Kimi. On näin näytetty. Ei tätä videota ole näytetty missään. On. Mehän nähdään tää video koko ajan. Tai ei silleen... Tätä nähtiin videon muodossa itsessään. Mulle Mikko ja haluan nyssiä pilkkua. Tykkään pilkuista, koska ne ovat niin pyöreitä. Mikko. No? Please. Mikko, älä tee sitä. Tein jo. Sitten alkaa heti tai naurata. Tuu katso tää mun hieno mökki. Tai siis tää on jotain niin hienoa. Mistä sä oot? Mä näen sä tuut todennäköisesti näkemään mut helpommin kuin sä mut, koska mä oon pikkasen niinku high. Sä oot vähän niinku high. Elikkä hige. Tarkoitan sitä. Hige. Height. Ei heit. Niinku viha tai heiget. Niinkuin korkeus. Noin. Ellujäämisvarustus. Nyt Mikko. Lopeta. Mitä? Eiks Viro oo sun makuu? Ei, kiitos. Nyt kaikki virolaiset on sillain... Nee, en kato enää! Koska kaikki virolaiset kattoo Kimin videoita. No on silleen... Ellujäämisvarustus. For life. Koska elonjäämisvarustus on elonjäämisvarustus. Siis minkä... Mikä se on? Niinku elonjäämisvarustus. Elonjäämisvarustus. Tajut sä? Kimi, mä... Niin? Moi. Mitä ihmettä? Hei, Kimi. Mikä tää oikeesti? Tää on oikeesti ihan vitun vammanen video. Meillähän on ystävän päivää. Ystävä. Vittu vamma. Itte oot. No. Siis tuu katso, tää talo on jotakin aivan mahtavaa. No mä en... mulla on vähän vaikeeta ehkä tulla sinne. Sä et ehkä käsitä ihan minkä takia, mutta ai sä oot tuolla. Enkä oo. Otin tästä onnen My Home Sweet Home. Siis tää on jotain niin kaunista.
Vielä kun mä saisin pari kappaletta lasia, niin mä olisin niin onnellinen. Jos mä olisin jotakin niin onnellista. Hei. Joo. Vittu. No tota mä ihan ensimmäisenä ajatellut, mutta... Ei vittu näin. Ei, mut menee näkökin vielä. Tota... Mitä? Mä en tuu näkee yhtään mitään. Mitä? Kun mun näyttö on ihan vitun paska, you know. Joo. Niin tää määrä, mitä mä nyt näen täällä survivalissa näin öisin, on ehkä liian, pikkasen liian pieni siihen, että mä pystysin varustus mun elu. Okei, joo. Niin, että mä saatan vähän nyt huutaa, kustaa ja pissata samaan aikaan. Se olisiko aika mielenkiintoista itse asiassa. Tees. Oikein sinua. Siis mä niin haluaisin nähdä sun luokkaista ilme, kun ne katsoisi tää sun Minecraft, kun Mikko äänähtelee täällä. Ai ai, Minecraft! Ja Mikko juttelee sen. No se on ainoa tyysy, minkä tyysystä. Ainoa syy, minkä takia täältä katsotaan. Tota, se on kyllä totta. Missä sä oot? Täällä. No. No sieltä, mistä katolee puut. Tota kun näin. Kun mä näkisin sen, niin mä olisin ihan vitun onnellinen. Oo, mä riimaan tosi paljon, koska mä tiimaan. Koska sä striimaat. Ai tää on sun mökki. Joo, eikö se kaunis? No en mä nyt tiedä. Älä nyt mitä, mitä materiaalia sä oot käyttänyt tässä? Ja miksi on näitä sisällä? Ylöspäin. Tämmönen hieno mökki, sit näkee ulos. Täytyy vähän vaan trimmata noita puita vähän tästä pois. Siinä on kaksi chestiä, täällä on yksi tämmönen perusarkku, mihin saa vähän tavaraa. Saanko mä noita tortseja? Ota tosta. Enemmän. Mulla ei enää oo hirveesti, mulla on vaan enää itselläkin vaan 24. Koska mä oon valasettanut. Mä oon meinaa valasettanut ulkopuolta. Täällä on vitsi! Voihan vitsi! Spawnaako me hyvää noitia? Mikä vitsi? Täällä oli noita äsken täällä ulkona. Aha, tiiäks mikä on? Tota, uuni. Se on ahi. Kello on muuten kohta 20, siellä alkaa Saturday Night Live, koska me kuvaamme jo tänä päivänä. Ja huomennahan vasta on meille se ystävänpäivä, mutta ajattelimme, että olemme niin ystävällisiä teille, että... Kuvaamme sen ihan siksi päiväksi, että saatte katsella sitä. Siellä on niin katsellut, että oikein kivasti, sulla on niin ihanaa puuti. Me ollaan muuten sanottu, että me kuvataan 30 minuuttia, mutta me ollaan kuvattu melkein tunti tässä näin. Että... Melkein tunti. Mutta tää olikin 10 jaksoa, eli tää oli ekstra jakso ja mä uskoisin, että tää ei ollut hirveen... Huono jakso. Niin? Niin mä uskon, että tää ei ollut hirveen viihdyttävä jakso, mutta kyllä ainakin Mikko täällä oli, että... Kyllä ainakin Mikon äiti tykkäs. Isäs oli. Äiti vai? Sun isäs oli äiti. Nyt oli kyllä Suomen suurin servaus. Kimi, videon lopuksi voitais mennä sinne mun hienolle talopaikalle tonne ylös. Kävisikö? Voidaan, mä kärsikin katsoa tässä lopuksi. Hei, laitatko noi possun pihvit sinne uuniin? Ei, mulla en pysty. Mä en oo enää siellä. Paavo Väyrynen perusti oman... Ei se on vielä perustanut. Sen tarvitsee aina 1000 ääntä sen hallituksen. Tai enää 1000. Niin. Ja ne ei oo ääniä, ne on tämmösiä allekirjoituksia. Niin, anteeksi allekirjoituksia, olen huono ihminen nyt kun sanoin väärin. Saturday Night. Kavarinsa tapetti Spider-Mobolt. Mitä ihmettä? Tapetti Spider-Mobolt. Nyt oli kyllä suomen kieltä kerrakseen.
Toki oli kyllä semmoinen kieli, että en kyllä kuuntelisi uudestaan, mutta toistapa vielä kerran. Mistä se mun paikka ei saa? Oi ei sun kanssa. Hei, mennään katsoa täällä mun talopaikkaa. Missähän se oliko? Mun näyttö. Ei mikään muu. No ei, on mullakin näyttö. Eikä mikään muu. Ja, silti mä... eikä mikään muu. Joo. Se on kyllä tän sun. Tää on liian täynnä tällaista. Sitä, että mä vaan niinku... Sulla... Sä ainakaan rakentelet sinne. Niin, tuot tänne ylös. Joo, mä tuun kohta, kun mä teen vähän trimmaan näitä puita tätä pois. Me jatketaan varmaan seuraavassa jaksossa näiden talojen strimmailemista ja... Ja näin me varmaan seuraavassa jaksossa ton Mikon hienon Home Sweet Home-paikan. Ja toivottavasti sunkin. Niinku valmiina. Mut lähetään. Ei me varmiina nähdä, mutta... Tää oli varmaan... lauantai-ilta vit mikkis ja... Saturnin. Mulla on Rautbök mun... Rautbök. Mök. Rautmök. Mun kädes. Ai sulla on oikein mökki. Joo. Mä teen vain yhden pienen asian tässä tämän jakson lopuksi. Mä syön pihvejä ja mä kraftaan meille meidän katon loppuun. Elikkä suomeksi sanottuna mä tein portaat noin kattoon, että se näyttää vähän hienommalle. Oota, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 12 purrasta. Meillä on 8, me tarvitaan vielä vähän lisää. Vielä vähän sanoo. Hyvä tulee. Niin. Elikkä tämä jakso viimeinen osio. Pihvisyönti. Aika hyvä ystävänpäivän jakson lopetus, kun me ollaan kummatkin niinku... Mä hakkaan zombin pihville. On teks aika hyvä, että niinku tää niinku sillä lailla, että me ollaan kummatkin niinku ihan erillään. Niinku hyvin lopetettu ystävänpäivä. No nyt mä sitten... Ei ole enää kavereita! Aista vittu! Noin kun sä... Eikö sä oot tässä näin? Vai? Ei, kun mä jatkan vielä. Koska mä tein ne katon loppuun. Mä sanoin, että mä tein kattoa. Katto! Tää jakson nimi sit teet katto, eikä teet leipää. Siis... Häh? Siis... Kop. Hashtag Mikon kop. Miten aita tehtiin? Kato vittu Googlesta. En minä pelaa Minecraftia pitkään aikaa. Mä oon just kuulemas, että mä en oo pelannut Googlea pitkään aikaa. Google on mun lempipeli, mutta silti mä en oo pelannut sitä pitkään aikaan. Mikko, voisitko sä kertoa, miten mä pelaan Googlea? Mä haluan sua parempi Googles. Voihan muna, sanoi Mikko. No niin, Pök. No niin, tykotan tuo. Sitten... Noin. Hypätään sen. Elää nyt vaan sanoa, että serveri crashi. Ootas just ihan tolleen. No se on sitten ystävänpäivän lopeta, sitten palvelin kaatuu taas, koska joku jätkä pitää siellä hauskaa. Tykätkää jaksosta, jos tykkäsitte, ja jos ette tosiaan... Tykkään, niin painokaa vittu. Aijaa, se ei kaatunutkaan. Jaa, no se on hyvä. No katso tämmönen mun hieno kirkon tapuli tähän tuli tähän. Me ollaan sun yhtä pitkä lopetettu video, kun aloitettu. Niin. Lopetettiin 2 tuntia videot. Joo, no. Nyt lopetettiin. Ei kun. No joo, nyt oikeesti lopetetaan. Mä otan zombin pää jostain. Joo.
Mutta joo, kiitokset, että katsoitte. Meikäläinen Kimiks, hän oli Mikki 100. Me näemme varmaan seuraavan jakson parissa. Me tehdään silloin varmaan näitä meidän kesämökkejä loppuun. Ja mennään työstämään vähän sitä meidän farmia, mitä meistä loppujen lopuksi työstetty loppuun. No niin, mä lahkuun nyt. Noin. Juu. Lahkusin.